nopein 200 kuljettajakin nopein 200 kuljettaja. Siellä Toivakan 10 luokassa. Kun sieltä Kononen odottaa lähtölupaa Vuorikivi ja moottorikerrotajastalle kuljettaja. Noita yhteistyökumppaneita. Ja luokan 3 ykköseksi, eli Korvolan Sami tuo tuulen nopea Astra-kuljettaja 3.03.37 ja johtaa luokkaa 3. Erilaista kalustoa V-Vauhti.Oy Turusta monta vuotta ja jos saavutettiin ja on siellä lähtöpaikalla minua Karjo Kokkolan palveluja. Kilpailu uudella autolla Toivakka meni pikkusen tuparikkomiehen kalusto ei toiminut ja yhdistysprissiä takana. Harjoittelu jatkuu. Katja Suomalainen niiden tuolla johtokuntason kalustolla. Paikalla säätämiseen, laittamiseen ja niin edespäin. Eli ensimmäisen kierron yleisen luokan nopein. Ja niin, Konen Kainuun moottorikerro. Mitkä me se laskee? 52.47. Ehkä tuon 6. Varikko Koira on siivittänyt ja upeaan suoritukseen. Tenho Jukka hienosti kakkosena 2.53.80. Kikkosesta työtäjä on kakkosena siellä Seppälän Jorin takana. Koivula tulee sieltä lähtöpaikalle jo, niin tuo siinä jo äärellä rakennustaloa. Sen jälkeen sitten Feltin aika, Feltin aika putoaa pois Pehkosen Toni. Ja Tuomaalat KY myöskin yhteistyökumppana Ratekseen Jääskeläisen Markulla Lammin sivulla 19 pistettä, Rautiaisen Mikaalla myöskin 19 pistettä, Korvolassa 18.